Tervepä terve. Viimeksi teen raportin tulta Varpaisjärven koulutieltä. Nyt on asia tältä studiolta. Tämä on ampujamänin studio. Niin nyt sain aiheen tehdä juttua tästä naamioiden pois heittämisestä. Tasavallan presidentti Niinistö sanoi Venäjästä hyvin osuvasti, nyt on naamiot heitetty ja on kylmän sodan kasvot on tulleet näkyviin. Minä sanon, että tältäkin lupimieheltä on nyt naamiot heitetty, oliko se 2019 vai 2020 kesällä. Se heitti naamion kanssa. Aiemmin näytteli niin mukavata lupsakasta henkilöä, vaan sitten kun minä soitin sille ja kun se oli se lupi sihteerinä ollut aiemmin, niin sihteeri ominaisuudessa häneltä kysyi, että asioita, että mitä siellä on valetta lasketeltu, niin silloin se heitti naamion tämän. Se rupesi huutamaan kovalla äänellä, että minähän jo sanoin sinulle aikaisemmin, että minä pitän turpani kiinni. Niin, minä ajattelin, että nyt on kyllä siltä naamio silloin heitetty, että siinä se viksu ihmisen irvikuva hävisi sillä kertaa, vaan otti sen todellisen minänsä käyttöön. Ei enää jaksanut pitäydellä sitä entisenlaista minäkuvaa, vaan tuli se todellinen minäkuva sieltä esiin. Minähän sanoin jo, rupesi huutamaan, niin minä sanoin, että elähän kun minä, sinä olit silloin sihteeri, niin sinun pitää virkaspuolesta mulle sanoa, niin vähän rauhoittu, mutta ei lopullisesti niin. Eikä se sanona, vaikka se olisi pitänyt antaa mulle niitä tietoja. Niin nyt minä käyn tästä henkilöstäkin hieman asioita. Tässä on tämä hieno kuva Cadillac-autosta. Siinä on minun Cadillac-ki. Ääkuljetuksena. Ääkuljetuksena minä vien tämä kyseinen henkilö pyysi minulta, nätisti pyysi, että antaisitko sinä se Cadillac-auto hääkuljetukseen. Niin minä hyvän sydämisenä ihmisenä lupautuin hänelle hääkuskiksi, hänen tyttärelleen, kysyi tämä lupimies. Niin eihän siinä mitään, se hääkuljetus tästä Varpaisjärveltä meni tuonne Rautavaaran metsäkartanoon melkein 100 kilometriä. Niin. Ja hyvä oli kuljetus, niin tästä voi sanoa, että kiittämättömyys on maailman palkka. Ei painanut mitään minun apu silloin auto antamisessa ja itse olin kuljettajana. Niin sitten kun tuli tämä lupin puolustaminen, niin valheellisin keinoin, niin silloin ei enää muistanut, että kunhan minä olen joskus häntäkin auttanut. Vaan kun minähän jo sanoin, on siinä kyllä tämmöistä, se on se lupissa se toiminta. Siellä ei muistella muuta kuin no, kaikki yritetään parhain päin kääntää. Tässäkin mukavasta miehessä tuli kerta heitolla valehtelija ja valehtelijoiden suojelija. Tämäkin henkilö kävi siellä kun on liikeasioita ollut. 2010 tämä henkilö kävi siellä työmaalla ja tiesi, että sen tila omistaa mieshenkilö, ikänsä omistanut. Tämä asuu siinä lähellä. Niin varmasti tietää, että
senkin rakentamishomman, miten se on mennyt. Ei epäilystäkään ole, ettei tämä henkilö tietää sen totuutta, mutta rupee sitten valehtelemaan, että on liikeasioita ollut, niin sieltä johtuu, mutta eihän tiedä mitään. Ei tiedä mitään tämäkään omia sanoissa mukaan, vaikka tietää. Minä pystyn osoittamaan, että kyllä tietää, kun kävi siellä ja järven toisella puolella asuu, näköyhteys on. Niin varmaan tietää ne tosiasiat. Mutta nytkin oli valehdellut liikeasioita. Ja lupin hallituksen sihteeri on, oli silloin. Niin nyt se sanoi, että ei ole kuullutkaan mistään. Kuulu on vaan, ei itse tiedä. Hänellä on ollut pöytäkirjat ja paperit. Niin nyt se sanoi, että ei tiedä. On tämä niin törkeätä valehtelua, niin kyllä oli lipakkana oli kun minä lupasin Cadillacin hääautoksi. Mutta heti unohti. Ei muistana hyvällä minun hyvän tekeväisyyttä, mutta kun pahalla. Näitä hyväntekijöitä ja rehellisiä ihmisiä on täällä Veejärvellä vähempi aina ja vähempi. Ja koko ajan vähenevät. Mutta nyt voi kaikki tietää, kun minä tuon näitä esille näitä asioita. Siellä ollaan siellä lupissa vainajia kannetaan maksusta. Se on se sekin hyvän tekeväisyyttä, kun seurakunnalle annetaan kantoapua, kun ei ole niin paljon omaisia, että olisi itse pystyisi kantamaan, niin lupi rientää apu. Hyvään tekeväisyyttä tämä on, mutta sitten siirretäänkin sääntöjen vastaisesti niin sieltä aktiviteettitililtä niin hallintotilille. Se on sääntöjen vastaista. 1 000 euroa vainajien kantaminen. Ajatelkaa, onko tämä hyvän tekeväisyyttä, kun vainajia kannetaan maksusta. En ole kyllä ennen minä tämmöisen törmännyt, että jos talakoita tehdään, niin rahaa perittää. Se on aika iso raha se 1 000 euroa. Vaan niin tässä tapauksessa on tehty. Silloin kun se hääkuljetus oli sinne metsäkartanolle, niin täältä on melkein 100 kilometriä sinne matkaa. Ees takaisin, kun vielä ajoin. En jäädä sinne asumaan. Niin kysyhän tämä herra, että paljonko se maksaa. Niin minä sanoin, että ei maksa mitään, että söihän minä siellä hääpaikassa, niin kuin söin. Niin. Että en minä maksusta ole lähtenyt tai käyttämään. Niin. Tämmöistä hyvän tekeväisyyttä se on sitten. Sitten ruvetaan valehtelemaan. Ennen muistella, mitä on ennen tapahtunut. Vaan valehellaan. Hyvän tekeväisyys on poikka, niinhän se sanoo. Hyvän tekeväisyys on poikka. Ja halohakkaajistakin tämä on puhunut, että se naapurilupi on halohakkojin lupi. Minä tuossa googletin, että minkälainen on patologinen valehtelija. Niin siihen tuli, että hän huijaa jatkuvasti pakkomielteessä. Niin mulle kyllä tuli nyt mieleen, että kyllä siellä hyväntekeväisyysjärjestyksessä on samanlaista pakkomielettä kuin patologisella valehtelijalla, koska se aina huijoo. Ihan kaikessa hän tuskin valehtelee, koska silloin hän ei enää selviä yhteiskunnassa. Eihän nämäkään hyväntekijät ihan aina valehtelee, vaan kyllä ne niin kuin vallesta pitävät tiukasti kiinni.
niin ramppi tuli kanssa tuohon kuvaan. Niin. Tämä mies on aika tunnettu valehtelija. Siinä se päästelee suustaan taas valheen verkkoja. Kyllähän se ramppikin kyllä osasi hyväsi valehdella. Ja nyt tämä itänaapurin mies kyllä osaa vielä paremmin. Sehän jo mulle tuli yhtäläisyys tästä valehtelusta, kun tämäkin lupi valehtelu ihan kuin tämä patiin. Niin on täällä jotakin yhteyttä pitää olla, että onko se tuo patalogisuus, että kun jatkuvasti valehdella ja porukalla. Mutta se porukalla valehtelu on niin taitolaji, niin siinä tahtoo mennä sekaisin ne asiat, että ei osata samalla lailla valehdella. Niin kuin tämänkin, eli A-auton annoin kuljettajineen hyvän tekeväisyyttä, niin en mä nyt kauan, kun tämänkin joudun valehtelemaan. Ei ennen muistellut. Ei varmaan muistanut. Tältäkin, kun minä kysyin, niin se sanoi, että en muista. Eikö se ole dementiin ja viittoon, voi jo sanoa, että en muista. Ja kun on ollut pöytäkirjat, mitte se on tutustunut ja itse tehnyt. Kun on sihteeri, niin itse on tehnyt pöytäkirjat. Ja sitten se sanoi, että en muista. Kato sieltä pöytäkirjoista, niin jos et muista. Jos vähän tulisi mieleen, että pitäisi joskus tottuutta puhua. Mutta ei näille tule. Kohtahan se on se ensimmäisen juhilun. Se juhilu on semmoinen yleisnimitys epärehellisestä henkilöstä. Ei se ole. Sitä ei lausuta pahoittamismielessä, vaan kun se on juhilu, niin se on juhilu. Niin kohta se on se ensimmäinen arvottu, minkä arvo silloin aikaisemmin, niin kohta se julkaistaan. Tuossa se minun hattu on, niin katsotaan. Tässä se on tämä hattu ja tässä se on sen nimi, mistä minä nyt olen puhunut, kellekä sen hääauto annoin, niin tässä tietä se löytyy sen nimi. Sitten aikanaan, kun se paljastui, en tiedä milloin se tullut, kun niin monta nimeä on, mutta ennen pitkä se sieltä noussut sen nimi ylös, niin sitten katsotaan, miten hänni on kertoillut. Eipä minulla nyt tässä tämän enempää ole. Olen seurannut ahkerasti noita Ukraina-uutisia ja toivon sitten sielläkin hyvää voittaisi ja pahaa häviäisi. Yleensähän sinä niin käy ennen pitkään. Se saattaa kestää aika kauan ennen kuin Ukrainassa hyvää voittaa, mutta tässä lupiasiassa se ei mene ennen kovin kauan, kun paha saa palkkansa. Vaan meneekö se niin, että kiittämättömyys on maailman palkka. Toivotaan parasta. Toivotaan, että oikeus voittaa ja totuus pääsee esiin. Kiitoksia katselijoille. Tämä on kuten muistatta totuuskanava. Täällä ei puhuta valhetta, vaan totuutta.